Moi! Eli tänään mä teen 3 minuutin meikkihaasteen ilman peiliä ja mulla on täällä tukijoukko, jotka vartioi, etten mä käytä peiliä, etten huijaa. Ja... Eli... Voi vittu. Tää. Tätä meni mun silmään. Okei, sitten puuteria. Wow. 30 minuutti. Juu, sitten aurinkopuuteria. Sitten poskipunaa. Joo. Apua. Sitten luomiväriä. Mä saatan auki. Joo. Mä otan tän. Joo. Minuuttia. 35. 30. Ai. Sitten kulmat. Ehkä ne jotenkin meni kohille. Joo. Sitten eyelineri. Kauniit kissanvirut ja... ja sitten rypsyväri. Mulla on vielä 40 sekuntia aikaa. Ja... Oho. Apua, mulla ei huuli mitään. Joo, mä pistän tätä. Se katkes! Mitä mä pistän huuliin? Mulla ei huuli mitään. Ja. Sitten vielä jotakin vielä vähän lisää. Tätä aurinkopuuteria voi tehdä lisää vielä kun kerkee. 2, 1. Mä haluun nähdä itse. Okei, mulla ei peiliä. Okei. Mä haen... Onks jollakin peili? Okei, mä katon tästä. Tässä on peili. Ai! Tää meikkivoide meni aika hyvin. Se on... Tää on tämmönen... Zoomaakohan se? Mä en tiedä. Ja tämmönen nätti. Ihan kyllä.